ollut tänään, niin sä voit kertoa tästä samaa. Joo, tää on vikas mennä. Mä täytyy tulla se äänettömyys sinne kai. Kerrankin on niin päin, että täytyy tulla äänettömyys. Kyllä. Mikäs siinä on huippunopeus? Meneekö tää äänetymätön, se on 15. Kato tää on nyt sinisetty versio. Tää on ihan iso 15. Sitten saa olla siis oikein ajettaa. Mut ootko sä mitannut nyt sitten, että paljonko tää viritetty versio kulkee? Sano jos mulla näin. Mä käyttää väärä. En mä. Eli mitäs tässä oli nyt erikoisia? Kuinka kauan sä saat muuten siihen? No tällä hetkellä mä saan vielä 4 minuuttia. Mikä se on? Erikoisen pitkä sitten. Joo, tää Japanista tää. Ostin kun kävi. Mut mä voin esittää vähän tiedon vaikka tästä. Mitäs täällä on? Mikäs tämä tässä on off? Niin se on. Päivittäistavalla säännökset ja asetukset määrää, että tää ei riitä, että on pelkästään päävintakytki, vaan sulla täytyy olla tämmönen. Voisi sanoa, että se on hätäkytki. Ja sitten täällä oli, mitäs täällä on akku ja sulakkeet siellä? Niin, no, rummon sisällä on nyt kaikki koe. Tää on niin hienosti laitettu, että ainoa mikä tietysti on pakko mennä vähän näkyvillä, niin tästä on vähän pikkasen matkaa joudut näkyvillä. Kaikki muu on niin suojattu. Tää viimeinen muoto on just tällä hetkellä vaikea keksiä mitään muuta. Kato, nää on kans omaa käsialaa nää, mitä mä itse näis tietokoneella tehnyt näitä logoja. Ja tässä on rumpujarrut sitten takana. Joo, kantapäällä toimii. Joo, se on sieltä. Joo. Ja ei, se on sitten kans sijaan, mutta se on kahvan kans sijaan. Joo. Joo. Ja täällä on tämmönen pleksikin. Mitäs sit vielä? Mikäs moottori tossa on nyt? Onko se itse tehty? Ei, se on... Tuolla. Se on aika, sanotaan... Siis se sama perinteisiä kuin on sähköpolkkuperissä, mutta... Tietysti tähän on rakennettu tämmönen, joka... Jossa on vapaavaihtiot ja muuta, että polkupyörässä on ne on. Niin kuin variaattori vai? Ei vaan siis nyt voi hyödyntää sen takia, että katsot, energiatalous on niin ja tehokkuus huomattavasti parempi kuin muilla, koska tämä moottori kytkeytyy aina vapaavissa, kun se ei vedä. Ja niin, silloin sä voit hyödyntää siis täysin sen, mitä on alankin. Tämähän on niin valtavan herkkä nyt sitten, kato, kun laakerit ei ole mitään polkupyörän niitä semmosia halpalaakereita, vaan ne on konelaakerit, niin tää menee siis niin herkästi, jos täytyy vatupassilla todella silmä ei erota, jos sä katsot jonkun mukaan tasaisen paikan, niin tällä löytyy se. Niin herkkä kulkema, että sen takia sitten 5 kilometriä tuolla latauksella pääsee ja ota huomioon, että se on siis... Jatkuvaa ajamista, se 4-5. Niin kuin taas, joo, kun taas polkupyörällä sä poljet avuksi. Se on niin toinen sähköpyörä. Sen on
laki on siinä, että siihen tämä perustuu just, että polkupyörällä kun menee yli 15 kilometriä tunnissa, niin sulla ei saa olla tämmöistä jatkuvasti vetävää moottoria. Sähköpyörä ei voi olla. Se on monessa maassa ihan samat säännöt kuin Suomessakin, että se menee liian kovaa. 15 kilometriä on se nopeus, jolloin sä saa käyttää sitä niin kuin jatkuvaa. Se on ihan riittävä, niin kuin näitä äsken. Niin vaikka taas mennä vähän kovempaa. Siis metropoleissahan, toihan Keski-Uusimaahan, kun se kävi täällä näissä ne toimittajat, jätti valokuvia ja teki sieltä artikkeliin sinne, niin se oli otsikko ihan oikein, että Järvenpäässä kehitetty, oliko se menopeli metropoleja, just se katoit kesällä. Semmoisia, mitä ahtaammin rakennet, kuvittelee ihan Suomi on loppujen lopulta se ihanteellisin markkina-alue, vaan just ne ruuhkaset suhteet. Kujat ja tieto ennen autoja rakennetaan. Tämä on just niille kapeille. Ja mikäs tällaisen sarjavalmisteisen hinta sitten tulee olemaan? Tämä lähtee 5000 eurosta tulla ylöspäin. Tämä, kato, riippuen aina sitten varosta. Sitä perus. Ja kun monet ei ole tottunut vielä näihin hintoihin, niin tämä on itse asiassa keskihintaluokan vehje silloin, kun lähdetään hakemaan edes jollain tavalla verrattavia laitteita, jolloin siis ne kaukoidän halpaskootterit, niin niitähän saa ihan 2000 eurosta ylösyyteen. Siis ne on tietyllä tavalla vain kevyen henkilön siirtämiseen paikasta toiseen tasaisella asfalttipinnalla ja hyvissä olosuhteissa. Että niillä voi kuljettaa tavaraa, että kuormata sillä tavalla. Niin kuin tämä on tehty työjuhdaksi, jonka voi kuljettaa paljon tavaraa sillä ja sitten monenlaisia lisälaitteita liittää siihen. Just tämmöinen moduulikasettiräkäinen, mitä siinä on. Siis ne halpa jutut, ne on ihan eri sarjassa. No se Segwayn Human Transport, joka nyt on tullut Suomeen, kaksipyöräinen ihmeveijä. Katoppa internetistä, se on todella ihmeveri, koska siinä seistää, se on kartoinen pieni. Joo, ja sitten tulee ohjaustanko tosta. Se muistuttaa vähän niin kuin ruohonleikkuri, se seivittää. Sellainen työnnettävä leikkuri. Miten kestää sarja tuotanto, milloin aloitetaan? Tai milloin voisi ostaa? Niin, sanotaan nyt, että ensimmäinen on luvattu kuukauden päästä asiakkaan. Se tehdään jo vähän sarjatuotosta erilainen, jotta hän saa sen, kun se on odottanut yksi asiakas. Mutta se, että sitten jatkuu sarjatuotantoon, että kyllä se nyt on sarjatuotanto valmista. Ne viimeistöt, mitä mä sanon, ne on nyt semmoisia, jotka voi vaikka panna näihin jälkeenkin. Katsotaan, mitä nyt olen vielä, koska niitä nyt vastaavataan suunnitteen. No tää on nyt joka tapauksessa se, miltä se näyttää niinku riisuttuna. Riisuttuna. Siitä tulee niinku sitä puetaan, joka näin voi sieltä antaa. Selvä, minä kiitän.